sanon teille kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähden merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mottakaa. Tule kohta poiskin, minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan mottakaa. Tule kohta poiskin. Siellä nimenne. Kas, kapteeni Tunkki. Minähän tässä. Kuinka sujuu? Kaikki kunnossa, kapteeni. No, siellä on hyvä. Kapteeni. Niin? Tämä on todella hieno alus. Moottori on ensiluokkainen. Sille ei käy melkein sääliksi. Niillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Niinhän se on. Maltan tuskin odottaa huomista. Samoin. Suokaa anteeksi, minulla on vielä töitä. Tulen aamulla niin aikaisin kuin voin. Siis huomiseen. Herra Parmesan, eikö meidän pitäisi kohta olla perillä? Melkein. Minä en kyllä oikein usko koko juttua. Mitä? En usko, että joku saharausku pystyy halkaisemaan sellaisen superhienon laivan kahtia noin vain. Tarkoitatko, että tuhlaamme aikaamme? Emme tuhlaa. Jarkko ja Kerpo ovat ammattilaisia ja osaavat työnsä. Niin, minä kyllä uskon, mitä sinä sanot. Uskatte viimeistään, kun näette, ystäväni. Yksi juttu huolettaa minua vielä. Sinä huolehdit aina. Entä jos se Kerppu ei suostukaan auttamaan meitä tässä asiassa? Hän on kyllä aika äksyluonteeltaan. Jos minä puhun hänelle? Ei minä puhu, koska minä tunnen hänet. Hyvä, minä luotan sinuun täysin. Hienoa, pysäytät hän menee sitten, kun minä käsken. Rakentakaa laivani valmiiksi niin pian kuin pystytte, parhain professori Hannibal. Tee tietenkin parhaani, pormestari. Voi hyvänen aika. Maailman sillivenet ovat kohta minun hallinnassani. Sen voin hyvin kuvitella. Olet kyllä täysin väärässä, jos kuvittelet, että minä jään pormestariksi. Näin pienen kaupunkiin. Mitä sinun nyt on iskenyt? Minusta tulee niin rikas, että et osaa kuvitellakaan. Minäkin rakastan mammonaa. Mitä pikemmin Hannibal saa sen aluksen valmiiksi, sitä nopeammin minä vaurastun ja vaurastun. Pian olen maailman rikkain. Voi, miten ihastuttavaa, rakas. Minä saan kaikki maailman kalat käsiin. Ja silloin voi määrätä kalan hinnan niin korkeaksi kuin haluan. Minusta tulee sanoin kuvaamattoman rikas, joten en tietenkään voi jäädä pormestaroimaan tätä rahapajulaa. Eikä minun tarvitsekaan. Otatko sitten viran suurkaupungista? Ei tule kuuloakaan. Aiotko ehkä ministeriksi? En. Rikkaan ei suinkaan tarvitse itse politikoida. Vauras mies käskee ministereitäkin. Oletko sinä nyt aivan vakavissasi, rakkaani?
totta kai. Oh, ihana. Laivan on siis valmistuttava mahdollisimman pian. No niin, perillä ollaan. Missä sä harrauskut ovat? Pohjassa on suuri kivi, joka luona ystäväni yleensä viihtyvät. Meidän on kai paras etsiä heidät. Tämä voi viedä vähän aikaa, mutta kai te odotatte tässä, kunnes minä tulen takaisin. Tietenkin, pidä varasi. Joo vain, näkeviin. Tarmokas kaveri tuo. Avaamaan ovi! Oh, tervetuloa majakaani, kapteeni Tunkki. En kai minä häiritse. Ette toki, meri on tänä iltana vähän levoton, mutta onneksi kaikki laivat ovat satamassa. Jaa, pääsemmeköhän aamulla laikaan vesille? Kyllä varmasti aallokko asettuu aamuun mennessä. Olen kuullut, että teillä onkin nyt komennossanne aivan maan mainio alus. Se on suurenmoinen. Olen aina unelmoinut sellaisesta laivasta. Hassua. Ette kuulosta lainkaan tyytyväiseltä. Olenhan minä tyytyväinen, mutta minua hermostuttaa. Siksi tulikin keskustelemaan sinun kanssasi. Minusta tuntuu, että tarvitsen jonkun, jolle voin uskoutua. Te olette aina tervetullut. Haluatteko maitonne hunajalla vai rommilla maustettuna? Kiitos. Hunaja maito kyllä maistuisi. Kapteeni, kertokaahan nyt, mikä mieltänne oikeastaan painaa. Teillä taitaa olla jokin paha ongelma. En takaa, että voin auttaa teitä, mutta kertominen helpottaa aina. Minä lupaan yrittää olla luottamuksenne arvoinen. Kuten jo sanoinkin, olen iloinen komentooni saamastani aluksesta. Minusta kuitenkin tuntuu, että laivamme saattaa aiheuttaa joillekin ihmisille hyvinkin pahoja vaikeuksia. Millaisia vaikeuksia? Oh, kiitoksia. Laiva on todella hieno. Moista kalastusalusta ei koskaan ole nähty näillä vesillä. Niin olen kuullut. Muille kalastajille jää tuskin mitään pyydettävää, kun me lähdemme kalastusretkelle. Kala ei tosiaankaan riitä loputtomasti ja teidän aluksenne vaarantaa siis muiden kalastajien elannua. Olen huolissani, enkä saa asiaa mielestäni. Se on tosiaankin ongelma, eikä teidän kieltäytymisenne kapteenin virasta ratkaise mitään. Joku muu suostuu kuitenkin varmasti komentamaan alusta. Niinhän se on. Teillä on sydän paikallaan, kapteeni, mutta tiedättekö, ketkä ovat todellisissa vaikeuksissa? Häh? Kerro ihmeessä, minä haluan tietää. Silli tietenkin. Kalat hänen vasta vaikeuksissa ovat. Niitähän teidän kaikkien on määrä pyytää. Niin. Aallot käyvät yhä vain korkeammiksi. Aalloista 5, mutta miten kauan meidän täytyy odottaa? Parmesan on ollut vedessä jo yli tunnin. Ehkä hän ei ole löytänyt ystäviään ja etsii heitä jostakin muualta. Entäs jos hän onkin lähtenyt karkuun? Jospä hän ei uskaltanutkaan jutella saharauskuille. Entäs jos... Anteeksi, kuinka vauri? Niin, että tervetuloa takaisin vain. Te siis haluatte, että sahaan sen kalastusaluksen kahtia vai? Hyvää päivää.
Saanko esitellä Alfred Jodokus Kvack ja ystäväni Kerppo? Kuules, Ankka. En voi sahata laivaa kahtia, jos se on hirvittävän suuri. Niin. Mitäs siinä niitittelet? Tehän haluatte estää aluksen liikkeelle lähdön ja pelastaa näiden vesien silmit, vai mitä? Niin, ihan tarkalleen. Siinä tapauksessa reikä laivan pohjassa riittää. Sehän on nopeasti korjattu. Reikä täytyy porata ennen kuin alus lähtee satamasta. Miehistö ei huomaa mitään ja laiva alkaa upota vasta sitten, kun se on jo kilometrien päässä rannasta. Silloin sitä ei voi enää pelastaa. Tuohan on loistava ajatus. Milloin laivan pitäisi lähteä? 9:00. Aloitamme siis työt 5:30. Tuletko sinäkin silloin satamaan? Tietty. Autan missä vain voi. Aamulla asia on hoidettu. Siis 5:30, niinhän. Aamulla tavataan. Mikä kaveri? Tuo tekee mitä tahansa. Ja nyt kiireesti takaisin satamaan. Selvä! Kiitos maidosta. Jaka, olette lähdössä. Taidan mennä tästä kotiin nukkumaan. Tarvitsen lepoa. Ette pysty ratkaisemaan moisia ongelmia yksinänne, kapteeni. Tiedän se kyllä. Hyvät yöt. Tuuli yltyy yhä vai? Tuo huutaminen ei kyllä auta meitä yhtään tässä, isä. Minä en osaa uida. Minäkään osaa tällaisessa aallokossa. Pelkään, Alfred! Ei mitään hätää. Tämä vene ei voi upota pitele vain lujasti kiinni. Tätä menoa ei kyllä ikinä ehditä satamaan ennen aamunmoittoa. Veden alla uiminen ei varmastikaan ole nyt helppoa. Pinnalla näkyy olevan meneillään joltinenkin myräkä. Täällä on hyvä matkata salassa. Kaksi, kolme. Mitä minulle on tapahtunut? Ai niin, putosin veneestä. Hukuinko minä? Olen muuttunut kalaksi. Ihan totta, minä olen kala. Missä minä olen? Täällä ei ole ketään. Nyt olenkin pingviini ja kamalan yksinäinen. Ei täälläkään ole ketään. En halua olla yksin. Hei! Aurinko laskee. Olenko minä nyt kuollut? Mikä paikka tämä on? Täällä on niin pimeätä, eikä ketään näy vieläkään. Isä on tuolla. Isä! Isä! Alfred! Alfred! Missä olen? No miten heräsi? Enkö kuollutkaan?
Me olemme kapteeni Tunkin talossa. Sinä melkein hukuit, mutta kapteeni pelasti sinut. Kapteeni Tunkkiko? Se oli sattuma, Alfred. Makasit rannalla ja osui paikalle. Siitä onkin aikaa, kun tapasimme. Voi kiitoksia kovasti, kapteeni. Tämä on vaimoni Liisa. Juohan tämä, Alfred. Se lämmittää. Kiitoksia, rouva. Hän näyttää jo paremmalta. Te pelastitte hänen henkensä. Kuulkaahan muuten. Kun Alfred nyt on kunnossa, haluaisin kysyä erästä asiaa. Kysykää pois vain. Miksi lähditte vesille, vaikka myrsky oli ilmiselvästi nousemassa? Lähtiessämme oli aika hyvä ilma. Lähditte keskellä yötä? Niin, kun me pidetään öisistä retkistä. Tiesitte kai, että aallokko voi olla hyvin vaarallinen. Lähdimme ajelehtimaan, eikä yhtään tiedetty, että olimme niin kaukana. Vai mitä, isä? Niin, se oli tismalleen. Kapteeni Tunkki, olitte meille meripartiolaisille niin kiltti silloin aikoinaan. Löysimme aamulla valokuvan, joka otettiin niihin aikoihin, ja muistin teidät. Ja ajatella, nyt te pelastitte henkeni. Minäkin muistan sinut oikein hyvin. Olit kovin rohkea. Kuinka monta vuotta siitä jonkaan? Otatko lisää maitoa, Alfred? En kiitos. Tämä riitti minulle. Aamiaisenne on valmis. Levätkää nyt ja tehkää olonne kotoisaksi. Niin. Mieheni lähti tänään pitkälle matkalle. Siksi syömme näin varhain. Hänellä on uusi suuremmoinen laiva komennossaan ja hän on siitä oikein ylpeä. Hänellä on ollut onnea, niin hän itsekin sanoo. Liisa! Se on kerrassaan hieno alus. Viime yönä kapteeni oli niin jännittynyt, ettei saanut unta. Hän lähti kävelylle ja näki sitten sinut rannalle huuhtoutuneena. Minä menen kattamaan pöydän. Isä. Mitä? Paljonko kello on? Katsotaan vaan. Melkein 5:30. Puoli kuusi! Sähärausku! Isä, älä ihmeessä huuda! Näyttää vähän siltä, että te haluatte keskustella rauhassa. Minä menen auttamaan vaimoani keittiöön. Olkaa anteeksi, kapteeni. Meidän täytyy lähteä, isä. Rouva laittaa meille aamiaista. Käydään pyytämässä, että Kerppo toteuttaisi suunnittelmansa jonakin toisena päivänä. Juuri niin. Muutenhan kapteeni Tunkki uppoaa avomeren laivansa mukana. En voi antaa hänen hukkua. Hänhän pelasti henkeni. Pidetään kiirettä, isä. Anteeksi nyt vai, kapteeni. Muistimme juuri erään hyvin kiireellisen asian, joten meidän on valitettavasti lähdettävä. Kiireellisen asian? Niin suorastaan kammottavan kiireellisen. Tavataan perillä, isä. Jouko. Sopii. Pidä kiirettä. Isä. Tuohan on kapteenin laiva. Mikä se ääni oli? Oho. Tulipalo on sataman suunnalla. Minulla on paha aavistus. Voisiko? Kyllä, se taitaa olla laivani. Ei kai. Menen kuitenkin katsomaan, onko halus kunnossa. Mennäänkö mekin, Alfred? Hyvänen aika. Sentään laivani on mennyttä. Kapteeni. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Emme tiedä. Ette tiedä? Olin nukkumassa, kun yhtäkkiä kuului kaamea jysähdys. En ehtinyt tehdä muuta kuin sanata turvaan. Oliko laivalla silloin ketään muita? Ei, kapteeni. Minä olin aivan yksin. Miksi?
Miksi alukseni nyt uppoaa? Miksi? Ette tulleet ajoissa, joten juttelin Siljen kanssa. Sitten hoidin homman yksin. Sanoit vain poraavasi pohjaan reijän. Niin sanoin, mutta sitten sainkin paljon paremman ajatuksen. Räjäyttäminen on nopeampaa kuin upottaminen, joten porasin reijän konehuoneen alapuolelle. Kylmä vesi pääsi virtaamaan höyrykattilaan ja loput, kai te tiedättekin, kyllä sillit nyt ovat tyytyväisiä. Voi ei, joku on tulossa. Minun on paras sukeltaa vähän syvempiin vesiin. Nähdään taas. Tutkimme onnettomuuden syyn perin pohjin. Älkää huolestuko, tällaiset pikkuhaaverit eivät kaada yhtiötämme, sen voin taata. Kuinka kyllä, alus oli tietenkin vakuutettu. Aiottakö siis korjata uponen laivan? Korjatakko? Emme suinkaan. Tekeillä on jo uusi entistä ehompi alus, jonka on määrä valmistua aivan kohta puolin. Sallikaa minun vakuuttaa teille, hyvät herrat, että jonakin päivänä minun yhtiöni vielä valloittaa kaikki maailman kalavedet ja nostaa isämaamme maapallon tärkeiden kalastusmaiden listan kärkeen. Sen voin taata teille. Mitä oikein olemme tehneet? Kuinka tässä näin kävi? Tuon laivan upottaminen ei nyt auttanut ainakaan yhtään mitään. Mitenkäs me nyt voidaan auttaa Sille ja isää? En tiedä. Meidän täytyy pohtia asiaa kaikessa rauhassa. Niin.